Onkin monen sadan vuoden unesta, että jännityksellä odotamme, miten tässä käy. Näyttääkö siltä, että voisi jostain tulla joku jostain päin, kun ei tiedä mistä se tulee, kun on monen sadan vuoden, missä hän on nukkunut ja mistä hän ilmestyy, mutta pian näemme kuningas Maunu Eerikin poika, jos tämä nyt tämä meidän taika kone tässä nyt onnistuu. Oho! Eli fanfaari kuninkaalle. Maunu Eerikin poika, kuningas Maunu Eerikin poika. Kiitoksia, kiitoksia. Taksa mykket, Venysor. Olen tänä päivänä 15. toukokuutta 1351 lähettänyt kirjeen, jossa minä määrään lohen kalastusoikeuden virolaiselle paadisteluostarille Vantaanjokeen. Ja nyt me saimme kuulla Maunu Eerikin pojan laulun. Järvestä vanajan alkunsa saa. Tuo joki, joka meidät kuljettaa. Hämeestä halki uuden maan nimensä kaupungille lahjoittaa. Se nimensä kaupungille lahjoittaa. Maunu Eerikin poika, hän kirjoittaa, että joessamme lohta nyt kalastaa saa. Minä kuninkaan käskyllä annan sen paadisten luostarille pyyntioikeuden. Minä annan pyyntioikeuden. Moni kuninkaan päätöstä vastustaa, vaan mieltään ei saa muuttumaan. Tästä hetkestä ikuisuuteen hän uskoo, että kaikki jää ennalleen. Lyhyt olikin tuo ikuisuus, tuli pitäjään taas päätös uus. Mutta Maunua meidän on kiittäminen, sillä pitäjämme syntyi aikaan paadisten. Pitäjämme syntyi aikaan paadisten. Moni kuninkaan päätöstä vastustaa, mut mieltään ei saa muuttumaan. Tästä hetkestä ikuisuuteen hän uskoo, että kaikki jää ennalleen. Mutta lyhyt olikin tuo ikuisuus. Tuli pitäjään taas, tuli päätös uus. Mutta Maunua meidän on kiittäminen, sillä pitäjämme syntyi aikaan paadisten. Pitäjämme syntyi aikaan paadisten. Järvestä vanajan alkunsa saa. Tuo joki, joka meidät kuljettaa. Hämeestä halki uuden maan se nimensä kaupungille lahjoittaa.